Joo, meinasin sanoa hyvää huomenta, mutta se kertonee, että iltapäivä on pitkällä. Oli hyvää iltapäivää ja ihan mukavaa, että täällä on vielä ihmisiä paikalla. Itse yleensä lähden 4 tuonne ensimmäisen luokan iltapäiväkerhon pihalle, mutta on nyt täällä ja tämä vaihtokin poikkeuksellisesti sitten järjestyi. Mun nimi on Päivi Mattila, mä oon Ihmisoikeusliitto nimisestä kansalaisjärjestöstä ja täällä on muitakin järjestöpuheenvuoroja ainakin äsken Liisa Murrolta kuullut ja en valitettavasti kuullut näitä kaikkia puheenvuoroja tänään. Meillä on parhaillaan käynnissä julkaisutilaisuus itsellämme. Me julkaistaan lapsen oikeutta tulla kuulluksi häntä koskevissa oikeusprosesseissa koskeva tutkimus juuri tällä hetkellä meidän omalla toimistollani. Tässä on ollut kaikenlaista muuta tänään. Mutta järjestönä mekin ollaan herätty tietysti kysymään viime vuosina tätä samaa, mitä THL täällä tänään kysyy. Hienoa, että järjestätte seminaaria. Kiitos kutsusta omasta puolestani. Ja mä kerron hieman, mitä me kansalaisjärjestönä tehdään, ehkä voidaan tehdä tällä hetkellä Suomessa näissä kysymyksissä ja myöskin sitten, mitä sisarjärjestöt muualla Euroopassa ja vähän muualla maailmassa tekee. Tästä oli muuta toivottu. Ja tietysti me vaikutetaan noin yleisesti ottaen järjestönä erilaisiin politiikkaprosesseihin ja lakiprosesseihin Suomessa. Ja monta niistä prosesseista, joihin me tälläkin hetkellä vaikutetaan, onkin jo tullut mainituksi muiden puhujien osalta. Iida, joka just lähtee, moikka Iida, niin kertoo tästä kansallisesta perus- ja ihmisoikeustoimintaohjelmaprosessista. Mekin toki oltiin siinä mukana ja aika keskeisessäkin roolissa oltiin. Muun muassa Kristiina Kouros mun edeltä oli sen paneelin, joka mainittiin tällä, niin ensimmäinen puheenjohtaja. Ja tällä hetkellä me järjestöjen kanssa yhdessä vaaditaan tulevat hallitukselta tätä toista kansallista ohjelmaa. Käsittääkseni Kaisa Tiusanen on täällä puhunut siitä ohjelmasta erityisesti. Ja toki tässä vaiheessa ollaan nyt siinä, että me ei vain vaadita sitä ohjelmaa aika isolla järjestöporukalla, vaan myöskin sitten puhutaan jo siitä, että mitä me halutaan sinne sisälle. Esimerkiksi Amnesty, joka on paikalla, on ollut tässä työssä koko ajan meidän mukana ja monet muut järjestöt. Ja itse järjestönä, kun meillä ei ole samanlaisia velvoitteita tavallaan jonkun tietyn ryhmän oikeuksien puolesta, niin kuin monilla järjestöillä, jotka toimii jonkun vähemmistön oikeuksien puolesta, on, niin kuin kuuluukin olla, niin tavallaan ollaan sitten ehkä järjestönä sekä muiden järjestöjen suuntaan tuotu tätä taloudellisten ja sosiaalisten oikeuksien asiaa, ja toisaalta sitten aiotaan vahvasti tuoda myöskin viranomaisten suuntaan, niin kuin tehtiin viime kierroksellakin. En tiedä kuinka hyvin tuloksin aina. Ja myöskin me yritetään purkaa, että mitä se tarkoittaa eri ryhmien näkökulmasta. Esimerkiksi sosiaali- ja terveyspoliittiset erilaiset uudistusprosessit sote-uudistuksesta nyt puhutaan, mutta tietysti on paljon päällekkäisiä prosesseja sen sisällä ja sen liepeillä. Eli mitkä ryhmät, ihmisryhmät saattaisi esimerkiksi olla erityisesti vaarassa jäädä esimerkiksi mielenterveyspalvelujen ulkopuolelle, jotka heille periaatteessa kuuluu lainmukaisesti. Esimerkiksi kysytään, mikä on tilanne iäkkäämpien ei-suomen kieltä puhuvien naisten osalta tietyissä kunnissa. Ja tässä tullaan sitten just tähän kuntakysymykseen, mistä Liisa Murto hyvin tuossa äsken avasi. Ja monet muut ryhmät, se on kokonainen kirjoryhmä, ettei riitä, että tämän TS-oikeuksien osalta puhutaan tavallaan yhteisellä tai yhdestä ryhmästä ihmisiä. Siellä on paljon kaikenlaisia myöskin ihmisoikeusongelma niin kuin riskejä. Ja tosiaan kun me ollaan Suomessa EU:n perusoikeusvirasto FRAN yhteyskeskus yhdessä Open Academyn kanssa, oltu jo monta vuotta ollaan edelleen, niin me tosiaan tehdään koko ajan myöskin omaa Suomen ihmisoikeustilannetta koskevaa tutkimusta, josta mä mainitsin äsken tänään julkaistavan lapsitutkimuksen. Mutta mä ennakoin, että tulevina vuosina FRA tulee myöskin toteuttamaan enemmän taloudellisia ja sosiaalisia oikeuksia koskevia tutkimuksia. Mä myös toivon sitä. Suomessa toki tehdään erinomaista hyvinvointia ja sosiaalipolitiikan näkökulmasta tehtävää tutkimusta, mutta ehkä just toivotaan sitten selkeämmin sieltä ihmisoikeuksien vielä näkökulmasta lähtevää tutkimusta, että voitaisiin olla sitä toteuttamassa. Tietysti kansalaisjärjestönä meidän tehtäviä tässä kysymyksessä, niin kuin kaikissa muissakin kysymyksissä, mitä me tehdään täällä, niin on tiedon lisääminen,
erilaisen tiedon lisääminen. Tämähän nyt on hyvä, että tässä seminaarissakin on hyvinkin monenlaista tulokulmaa ja puhujaa, niin me tuodaan kanssa sitten eri foorumeille sitä omaa näkökulmaamme tai kollegajärjestöjen näkökulmaa, oli se sitten Kreikasta tai Paraguaysta. Ja kampanjoidaan silloin, kun pystytään monissa asioissa, muissa asioissa koko ajan, mutta tässäkin toivottavasti enenevästi. Ja vaikka meidän työn fokus meillä, kun me ollaan Suomeen keskittyvä ihmisoikeusjärjestö, niin on Suomessa, niin me yritetään erityisesti näistä sosiaalisissa oikeuksissa ymmärtää tällä hetkellä, mitä tapahtuu Euroopassa ja erityisesti EU:n jäsenmaissa. Tänä vuonna meidän kattojärjestö FIDH, eli International Federation for Human Rights, yhdessä meidän kreikkalaisen sisäjärjestön kanssa, se on Hellenic League for Human Rights, eli tämmöisiä liittoja tavallaan monessa yli 180 maassa, siis ympäri maailmaa, mutta tämä meidän Kreikan kollegat julkaisi nyt tammikuussa selvityksen, joka oli aika merkittävä ja se oli myöskin aika järkyttävä siitä Kreikan perus- ja ihmisoikeustilanteesta, mutta erityisesti oikeudesta terveyteen ja mitä siellä tapahtuu ja miten kansainväliset toimijat on sitten osaltaan ollut toimimassa ihmisoikeuksia vastaan ja mikä se heidän vastuunsa siinä tavallaan on. Ensi viikolla minä ja kollega Aki Tetri, joka on myös täällä paikalla, niin ollaan menossa Irlantiin, Dubliniin. Siellä kokoontuu nimenomaan Euroopan maiden ihmisoikeusjärjestöä, jotka omissa maissaan seuraa siis ihmisoikeustilannetta, vähän niin kuin me täällä, niin talouskurin vaikutuksista taloudellisiin ja sosiaalisiin oikeuksiin. Meillä on siellä kahden päivän kokous. Ja ainakin Espanjan ja Irlannin kollegoilta tullaan sitten kuulemaan tarkemmin, mikä on tosi mielenkiintoista ja tärkeää. Ja tietysti ei voi muuta sanoa kuin, että oletan, että täällä se on tullut muitakin esiin, tai ainakin päissämme mietitään, että tällä hetkellä koko Euroopassa, kun hyvinvointijärjestelmät, erilaiset järjestelmät rapautuu, ja taloudelliset ja sosiaaliset oikeuksien loukkaukset ympäri Eurooppaa lisääntyy, niin kyllähän tämä meille järjestöille on myös yhteistyön tiivistämisen haaste. Ja varmaankin tullaan näkemään uuden tyyppistä järjestäytymistä, verkottoitumista, koalitioiden rakentamista. Se on aivan ehdottoman tärkeää ja tavallaan pakollista. Ja myöskin vaikeaa, mä luulisin, se tulee olemaan, koska sosiaalisten oikeuksien kenttä, niin kuin me tiedämme, ollaan täältä kuultu tänään, niin on hirveän laaja. Että se ei ole samalla lailla, ei voi olla yhtä samanlaista selkeää agendaa. Et YK:n sopimukset tarjoaa toki kirkkaan ohjenuoren meille ihmisoikeusjärjestöille, YK:n ja muiden kansainvälisten ihmisoikeusorganisaatioiden, mutta kyllä se kenttä sillä tavalla on pirstaloitunut. Siellä on myöskin sosiaali- ja terveyspalvelujen tuottajajärjestöjä. Ja toki Suomessa monet järjestöt on sekä ikään kuin oikeuksien puolesta toimijoita että palvelutuottaja kolmannella sektorilla. Mutta joissain muissa maissa siinä voi olla aika isojakin eroja myöskin järjestöjen kesken siinä, että mikä on esimerkiksi suhde palveluihin oikeutena tai jonkinlaisena armeliaisuutena. Ja Euroopan tasolla esimerkiksi eri tavalla vähemmistöryhmien oikeuksien ajavat järjestöt, niin kuin seksuaali- ja sukupuolivähemmistöjärjestöt, tai sitten ei vähemmistö, vaan isojen ihmisryhmien, kuten naisten tai lasten oikeuksia ajavat järjestöt, niin on tehnyt jo vuosikymmeniä tiivistä ammattimaista aika isoilla resursseillakin joissain tapauksissa niin kuin, yhteistyötä. Mutta tosiaan, että sosiaalisten oikeuksien osalta mä luulen, että yhteistyö on, tai tiedän, että se on aika paljon alummassa. Toki siellä on erilaisia polkuja myös sosiaalisten oikeuksien osalta, niin kuin Liisa Murto puhui vaikka vammaisten oikeuksista tiettyihin sosiaalisiin palveluihin ja näin poispäin. Mutta sitten kun katsotaan globaalisti meidän kollegajärjestöjä, niin kenttä on tietysti vielä monipolvisempi ja hajanaisempi ja on vaikea löytää ihan selkeitä yhteisiä agendoja näiden sopimusten toimeenpanon vaatimisen niin kuin tavallaan yli tai ohi lisäksi, koska yksinkertaisesti sosiaaliturva, jos voi sanoa globaalisti, sosiaaliturvajärjestelmät on niin erilaisia. Ja myöskin nämä valtiot vetoo hyvin erityyppisiin asioihin, muun muassa tietysti perustellusti siihen kyseisessä maassa vallitsevaan yleisen elintasoon. Ja näitä yhteisiä nimittäjä tällä hetkellä, mä sanoisin, että kansainvälinen järjestökenttä etsii
mitä ne on taloudellisissa ja sosiaalisissa oikeuksissa. Ei vähiten sen takia, että tämä TSS-oikeuksien lisäpöytäkirja astui voimaan toissa 2 vuotta sitten, mistä on tänään kuultukin ja mainittu. Itse mä olin tuossa maaliskuussa tuolla YK-naistenasematoimikunnan kokouksessa New Yorkissa ja puhumassa nimenomaan talouskuripolitiikasta ja ihmisoikeuksista täällä Euroopassa, niin kuin täältä muutamat muutkin oli näköjään siellä, niin mä vertasin siellä tätä kuripolitiikkaa Euroopassa nyt rakennesopetusohjelmiin 80-90-luvulla kehitysmaissa. Ja mua itse asiassa pikkasen niin kuin jännitti, koska yleisö oli valtaosin niin sanotusti etelän maista kotoisin enemmistö. Mutta se oli mulle itsellä ainakin hyvin rohkaisevaa se, että nimenomaan niin kutsuttu etelän, niin kutsuttujen kehitysmaiden järjestökollegat tuli kiittämään ja sanoi siitä, että tässä on hirveän paljon yhteistä kuitenkin, että sitä punaista lankaa löytyy ja sellaista yhteistä nimittäjää. Ja totta kai niin Nigeriassa tai Kongossa tai missä tahansa, mistä esimerkiksi tuolla tuli järjestökollegat puhumaan, kuten mekin, me vaikutetaan valtioihin. Valtio on tässä tapauksessa Suomeen, jonka edustaja täällä on paikalla varmaankin, että valtion toimijat kansallisella tasolla ja sitten tässä kuntatasolla, mistä todella tärkeää täällä on jo puhuttu, Iida Suli ja Liisa Murto äsken, niin että he kerta kaikkiaan paitsi ymmärtäisivät ja tunnistaisivat, niin myöskin sitten toteuttaisivat tämän oikeudellisen luonteen, mikä liittyy näihin kysymyksiin. Ja ei voi muuta kuin allekirjoittaa tämän, mitä on puhuttu ihmisoikeuskoulutuksen tarpeesta kansallisella, mutta myöskin kuntatasolla. Se on sellainen, kun täällä on paljon ihmisoikeussisäpiiriläisiä, niin mehän se tiedetäänkin, että tämä on ihan vissisti yksi asia, niin tällä valtiolla ei niin kuin penniäkään rahaa kyllä ollut laittaa viime vuosina, että jos ei siinä tule muutosta, niin voidaan puhua tästä kuntatason toimijoiden ihmisoikeuskoulutuksesta ihan hyvin pitkäänkin niin kuin ilman merkittäviä muutoksia. Että siihen tarvitaan kyllä sitten resursseja. Toki me muistutetaan tästäkin asiasta monen muun järjestön, että siinä pitäisi ihan oikeasti vähän niin kuin Suomen satsata valtiona mun mielestä kertaheitolla vähän enemmän. Että se ei ole aina sitä, että 100 järjestöä vaatii ja sitten ehkä järjestetään pilotin luontoisesti jollekin ammattiryhmälle Y tai X kuntatasolla 2 kunnassa jotain. Näitä toki tehdään ja jatketaan mielellään, mutta pikkasen enemmän voisi hakea ehkä mallia muista pohjoisen Euroopan maista. Mutta sitten tietysti näitä mekanismeja on muitakin. Yrjö-Mattila on täällä kertonut tuosta sosiaalioikeudellisen seuran tekemästä kantelusta Euroopan neuvostoon, ja se on äärimmäisen tärkeä esimerkki. Ja Ihmisoikeusliitto ja kyseinen seura itse asiassa on tässä käynnistellyt yhteistyötä ja aiotaan sitä jatkaa. Ja meidän oma kattojärjestö FIDH on myöskin kannellut monta kertaa nimenomaan Euroopan neuvoston sosiaalisten oikeuksien komiteaan ja monet muutkin järjestöt. Ja siinä on selkeitä ehkä sellaisia jonkinlaisia linjoja, että minkä tyyppisiä kanteluita on tehty sinne. Ja yksi suurin ehkä tämmöinen ryhmä, joka on kannellut Euroopan neuvostoon, on itse asiassa suuret ammattiliitot, ammattijärjestöt. Eli tämä ehkä vähän viittaa siihen, että sinne se kantelu on aika vaativaa asiantuntijatyötä ja ne järjestöt, joilla on paljon resursseja, pystyy sellaiseen hyvinkin paljon paremmin kuin pienet kansalaistoimijat ja siitäkin syystä pisteet sosiaalioikeudelliselle seuralle, ne on käsittääkseni kokonaan vapaaehtoisvoimin, onko näin, toimiva putiikki. Eli erittäin hieno juttu, samoin Omaishoitajien liiton aiempi kantelu. Mutta esimerkiksi tällainen organisaatio kuin Ranskan SAK on tavallaan vastaava järjestö siellä. Työntekijöiden tämmöinen kattojärjestö on kannellut oikeudesta turvallisiin ja terveellisiin työolosuhteisiin useammankin kerran. Ja monessa muussa maassa nämä ammattiliitot pitkälti työoikeuksiin. Mutta sitten on esimerkiksi tosiaan tämä meidän kattojärjestö on kannellut monta kertaa Belgiassa yhdessä meidän sisarjärjestön kanssa vammaisten aikuisten oikeudesta sosiaali- ja lääketieteelliseen apuun ja oikeuteen hyötyä sosiaaliturvapalveluista ja voitti kantelun. Ja myöskin romanian oikeudesta asumiseen he ovat kannelleet. Me ollaan kannattu heidän kauttaan Belgiassa ja voitettu se kantelu. Yksittäinen eniten kantelu Euroopan neuvostoon tehnyt järjestö liittyy romanian oikeuksiin
Eli se on toi, nyt pitää oikein etsiä, mihin mä olen kirjoittanut, European Roma Rights Center. Eli he on kannellut useita maita vastaan asumisesta, terveyspalvelusta ja voittanut monta niistä tapauksista. Mutta mitä se voittaminen tarkoittaa, se on tietysti se tärkeä kysymys ja varmaankin olet puhunut tästä, että mitä nyt seuraa esimerkiksi Suomessa, kun on tullut sieltä moitteita. Eli se on totta kai se aina näiden kansainvälisten mekanismien sitten sellainen, mitä pitää tarkkaan miettiä, että mitä siitä hyödytään. Kuitenkin on itse niitä, kun ihmisoikeusjärjestössä on työssä, että ajattelen, että ne mekanismit on tärkeitä, kun siellä on haettu sitä pienintä yhteistä nimittäin vuosien kestävissä neuvotteluissa valtioiden kesken, että on saatu aikaan ihmisoikeussopimuksia. Niin ne on tärkeitä ne mekanismit, esimerkiksi valitettavasti YK:n osalta puolestaan tiedetään, kuinka jumissa se sopimusjärjestelmä tavallaan on, määräaikaisraportoinnit junnaa, koska siellä on liian vähän resursseja YK-tasolla, Suomi tekee osansa sen ikään kuin parantamiseksi ja näin poispäin, mutta ne on silti jotenkin symbolisesti tärkeitä. Se on tietysti just meidän kaltaisten sitten järjestöjen ynnä muiden vähän vapaampien toimijoiden tehtävänä tutkijoiden tavallaan puskea sitten niitä kantelupäätöksiä eteenpäin. Ja tämän kyseisen kantelutuloksen osalta näin aiomme Suomessa myöskin tehdä. YK:n taholla Liisa puhui tuossa TSS-oikeuksien sopimuksista. Ehkä se analyysi on vielä aika aluilla, että mitä hyötyä tästä yksilönvalituspöytäkirjasta on, jonka nojalla joko yksilöryhmä tai järjestö voi kannella. Eli siitä ollaan oikeastaan vasta luomassa sitä ennakkokäytäntöä, mutta tällä hetkellä kansainväliset koalitot, joita on perustettu näihin taloudellisiin, sosiaalisiin, sivistyksellisiin oikeuksiin, on siis erilaisia löyhiä tai tiiviimpiä verkostoja, missä on sitten keskeisiä ja pienempiä järjestöjä mukana, niin tavallaan lähtee tällä hetkellä siitä, että nyt ne keissit, nyt ne tapaukset, joita tuonne yksilönvalituspöytäkirjaan vedoten niin kuin YK:seen pyritään viemään läpi, että niistä pitäisi saada mahdollisimman holistisia, että siellä näkyy sekä se valtion velvollisuus kunnioittaa, mutta myöskin suojella ja edistää sitten ihmisoikeuksia ja syrjinnän kielto. Että se pitäisi saada niihin tapauksiin, että ne olisi sillä tavalla holistisia, tuli ne sitten miltä tahansa kansalaisjärjestöltä. Mutta uskoisin, että tämän tyyppistä harjoitusta Suomessa tosiaan tarvitaan enenevästi. Ja me yritetään tuoda sitten ehkä suomalaiseenkin keskusteluun sitä oppia, mitä me kuullaan muista Euroopan maista, koska tätä toimintaa on tosiaan harjoitettu ja harjoiteltu. Ja itse mä koen, että tosiaan niin tällä hetkellä tarvitaan sitä tutkimusta pikkasen enemmän faktoja. Me kaikki ymmärretään esimerkiksi tämä ongelmatiikka, että onko esimerkiksi, jos puhutaan toimeentulosta ja perusturvasta oikeutena, köyhien solidaarisuus meillä ei pitäisi olla, tai solidaarisuus köyhiä ihmisiä kohtaan meillä ei pitäisi tiivistetysti olla pois solidaarisuudesta kreikkalaisia kohtaan, ja siihenkin ongelmatiikkaan oikeudet kyllä tarjoaa aika tärkeän tulokulman ja näkökulman. Ja tämä vaatii tietenkin hirveän pitkää työtä, että me itse tällä hetkellä ollaan verkostoitumassa täällä Suomessa näiden kansainvälisten verkostojen lisäksi erityyppisiin toimijoihin tutustumista, oppimista monenlaisista toimijoilta. Hirveän hienoa, Suomeen syntynyt uusia verkostoja, kuka kuuntelee, köyhää verkosto esimerkiksi. EAPFIN on käynnistänyt toiminsa muiden Euroopan maiden tavoin ja tulee vaatimaan tosi pitkiä työskentelyketjuja. Me tiedetään siellä kaikesta muustakin työstä, mutta itse varmaan pohditaan lähivuosina varsinkin sitä, että mihin taloudellisiin ja sosiaalisiin oikeuksiin me pystytään meidän kohtuun rajatuilla resursseilla kuitenkin sitten ikään kuin puuttumaan, mistä me sitä valtiota vaaditaan niin sanotusti tilille yhdessä muiden toimijoiden kanssa. Ja sitten myöskin toivottavasti mahdollisimman usein niiden ihmisten kanssa, joiden oikeuksia nämä kysymykset suoraan koskee. Kiitos. Kiitos oikein paljon. Nyt on vielä aikaa muutamalle lyhyelle kysymykselle. Varmasti tämä puheenvuoro kirvoitti, koska tämä oli hyvin kiinnostava kuulla tästä eurooppalaisesta ulottuvuudesta, ja joka monesti unohtuu, kun mietitään niin kuin, näitä omia ongelmia täällä. Mutta oliko kysymyksiä? Tässä Päivi mainitsit, että
ammattiliitot, kansainväliset ammattiliitot ja myös kansalliset ilmeisesti on tehnyt aika paljon näitä kanteluita Euroopan neuvoston sosiaalioikeuksien komitealle, niin onko koskaan tehty sellaista selvitystä, että mihin nämä kantelut sitten, jos on sitten todettu, että on rikottu peruskirjaa, niin onko ne johtanut niissä maissa sitten muutoksiin, jotka on voittanut näitä, että onko mitään esimerkkejä, niin kuin Suomeakin kohti? Vastaanko tähän? Joo, tämä on ihan äärimmäisen tärkeä ja hyvä kysymys, että me itsekin tällä hetkellä tutkaillaan ja itse aiotaan myöskin vähän selvitellä vapaaehtoisjuristien voimiin, kun puhutaan resursseista, mutta tämä on ihan ydinkysymys. TSS-oikeuksien osalta on aika paljonkin niin kuin kirjattu sitä, niitä päätöksiä, mitä niistä on seurattu, mutta Euroopan neuvoston komitean osalta mun mielestä siitä on ehkä vähän vähemmän tutkimusta, mutta voi olla hyvää tutkimusta kansallisella tasolla. Mä en tunne sitä vielä tarpeeksi hyvin, emmekä tunne järjestönäkään. Et meillä on semmoinen niinku aika hyvä kartoitus, että mitä nämä on koskenut, kuinka paljon ja näin. Mutta mitä niistä seuraa, niin sitäpä mekin aiotaan nyt seurata ja jäljittää. Mutta vähintäänkin sitten luodaan myös ennakkotapausta tästä teidän tekemästä kantelusta, kun me ryhdytään oikein olan takaa siihen täällä Suomessa paneutumaan tähän asiaan. Mutta Espanjasta esimerkki kuitenkin, positiivinen esimerkki. Siellä on monet järjestöt kannellut vaikka mihin tahoihin näistä viimeaikaisten leikkausten niin kuin hurjista vaikutuksista. Sillä seurauksella, että YK on kyllä nyt monella ihmisoikeusfoorumilla huomauttanut ja aika kovasanaisestikin suominut Espanjaa. Muun muassa siitä, että Espanjan pitää tehdä systemaattinen talouspoliittisten toimien negatiivisten seurausten arviointi. Se on tullut muutama vuosi sitten ja oikeastaan se oli pitkälti kansalaisjärjestöjen työn tulosta, että siellä on kannattu monen paikkaan ja myöskin UPR-prosessissa, mistä täällä Kristiina Korsa ainakin mainitsi, niin saatiin monet järjestöt ikään kuin siellä puskemaan, että 30 maata kritisoi Espanjaa tästä yhdestä ja samasta niin kuin asiasta tavallaan. Eli kyllä niitä positiivisia ketjuja myöskin näkyy, mutta et mikä on jonkin yksittäisen kantelun seuraus, niin tarvitaan vähän lisätietoja. Mutta silloin kun on oikein laaja koalitio pistänyt paljon paukkuja yhden maan suuntaan, niin on seurauksia. Espanja on nyt tavallaan hyvässä mielessä hyvä esimerkki, että kannattaa tämmöinen laaja verkottoutuminen ja puskeminen, vaikkakin tilanne on ollut aika katastrofaalinen talous- ja sosiaalioikeuksien näkökulmasta. No, Anja-Riitta Ketakoski, minulla oli ilo olla kuuntelemassa, kun Päivi puhui tuolla Helvi Sipilä-seminaarissa New Yorkissa tästä. Ja ajattelin, että siitä seuraisi sitten se, että suomalaisessa poliittisessa keskustelussa, jossa leikkauslistoja on esitetty ilman, että mitään vaikutuksia on tässä kilpailussa, kuka leikkaa eniten esitetty. Et ihan mielenkiintoista nähdä, miten ehkä täällä joku on valtiovarainministeriöstä ja voi sanoa, että miten on ajateltu tämä analyysi nyt sitten tehdä. Koska siihenhän on muun muassa Naisjärjestöjen keskusliitto vaati jokaisen sukupuolivaikutuksen, joka tietää, että mitä se on, olisi pitänyt jo saada vastauksia, että miten te ajattelitte nämä leikkauksenne suorittaa. Että tämä on sinänsä hyvin inspiroivaa, että mehän olemme ihan samassa veneessä espanjalaisten ja kreikkalaisten ja kaikkien muiden kanssa. Mä luulen, että se mikä Suomessa ehkä puuttuu, olisi ihmisoikeuskulttuuri. Koska itse asiassa presidentti Ståhlberg, siis hovioikeuden presidentti Ståhlberg, sanoi aikanaan seminaarissa, jonka nimi oli Lakimiehet ja oikeudenmukaisuus, että lakimiehet tietävät paljon oikeudenmukaisuudesta, mutta eivät mitään oikeudenmukaisuudesta. Tämä tekee mieli sanoa, kun Matti Mikkola on puhunut siitä, että jos lääkärien etiikka pitäisi, niin ei olisi mitään ongelmia ihmisoikeuksilla. Eli sama juttu, jos juristeilla olisi etiikka, niin tämä ei olisi ongelma. Me voimme aina saada teidät muut sotkeutumaan kengän nauhoihin koko tämän järjestelmän kanssa. Sanon aivan ihanteellinen siihen.
niitä on vaikka kuinka monta näitä valituskanavaa, eikä ne sitten välttämättä johda just yhtään mihinkään, joka on juuri se kotimaisen vaikutuksen puuttuminen. Siis sä voit mennä vaikka miten kauas, mutta se ei sitten koskaan heijastu siihen kotimaiseen poliittiseen ja päätöksentekoprosessiin. Ja viimeisenä valtiovarainministeri. Että tämmöinen. Mutta sitä täytyy vielä sanoa, että tänään on 5.5. eli Helvi Sipilä, joka aikanaan toi naiset YK:n ja maailmankartalle, niin olisi täyttänyt 100 vuotta tänään. Että siinä haastetta meille muille. Mä voisin sanoa vaan kiitos näistä kommenteista omasta puolesta ja kiitos teille, mutta sen verran mainostaa kuitenkin, kun se liittyy niin suoraan tähän, niin kehtaan käyttää mainospalan. Eli meillä on meidän vuosikokousseminaari, joka on siis se seminaari on kaikille avoin tiistaina 19.5. toukokuuta 2 viikon päästä siis kello 16-18 osoitteessa Simonkatu 8A ja lähetellään kyllä kutsuja torstaista eteenpäin, mutta jos jollekin ei jostain syystä tule tai ette seuraa sähköisiä viestimiä tällä hetkellä, niin siellä on meillä paikalla, siinä on laajemminkin taloudellisista ja sosiaalista oikeuksista, mutta kuitenkin fokusoidaan nyt tähän perusturvaan. Tänäänkin tuttuja puhuja vieraita Jyri Mattila ainakin, mutta meillä on myöskin STM:n edustaja, joka on nimenomaan sen osaston johtaja, jolle tämä kantelu on osoitettu, että pienimuotoista dialogia sitten jatketaan myöskin tätä kautta ja tervetuloa tosiaankin sinne 6. kerros. Hyvä, kiitos. Kiitos kaikille puhujille.